Hei ota! No, mä Löysin aloitin. jonkun pikkukaupungin. No joo, kaikki löytyy. Okei, no täällä on... MR on 528 ja Sanne. Niin. Ja Santtu pelaa. Joo. Saakaa Santtu sitten. Mm. Me pidetään jotakin häntä ja mitä, mutta... Minä ehdotin tällaista... Anni suostuttele mut. Koska... Joi saatana! Vittu toi runkkari on mun takana. Oi jumalauta! Onks se minkälainen? Zombi taitaa olla, en mä tiedä. Die motherfucker! En mä tiedä. Vittu! Saanko sä ampua Niitä tässä? tulee lisää. Joo, osa. Kato, kun sä juokset taaksepäin sitten, kun sä niinku siitä ammut silleen jännästi kikkaa. Joo, tiedän mä teen. Se on kyllä aika... Okei, mä oon jossakin vitun... En tiedä, mutta saataan jossakin vitun kiirakkoon lähettyvillä. Joo. Sekä Ja katsoo osittain se ne niinku- kiimosen naisen hiukset. Nää niinku katsoo, ettei sitten oikein näe mitään. Kun mä näkisin edes jonkun. Hei, tuolla on. Häh? Mä laitoin jonkun jutun päälle. Okei. Ne zombit on sitten vittu taas saatanan nopeita. Yhtäkään... Ei sun pitää niinku melkein juosta sillä, jos sä haluat. Ei yhtäkään sitä hitautta mitä normizombeilla on. Kun mustan on aina. Hei, mä sain Rambo clothing. Jos mä saan Rambo, niin vähän mä sitten. Oh yeah. Mutta hyvät katsotaan mun aikaa video sitten. Mutta oon mä ennenkin tehnyt YouTube-videoita, mutta tää on mennyt aika vitun paskaksi. Mun runkkari on lähtenyt vetelemään meatspingia sinne aina. Joo. Niin mä ehkä teen Super Meat Boy-videoita. Joo, no. Ui. Hei, mä näin siellä jonkun ihmisen näin. Onks se taskulamppu? En mä tiedä. Jos on taskulamppu, niin saa. Hei, missä mä En kuulin ammunnan. Ai kuulut. Hei, mä näen sut. Ota, näen sun nimen. Ota. Wait. Come here. Sä oot siellä. Mä en Jep. huomannutkaan, että tässä näkee tolle ihan nimen. Jep. Tere. Vihdoinkin löydettiin. Sekä... Mä en tiedä, mutta kaatteko ehdottaa vittu lataamaan tää vittu peli. Ei suositella. Niinku se oikeesti niin vittu kauan löytää niinku samaa serverillä. Hei, ota. Mitä tässä kyltissä lukee? Ollaanko me Harkissa? Eihän tossa lue mitään. Ai tässä kyltissä. Missä kyllä? Tässä. Joo, me ollaan ollaan Harkissa, elikkä... Harkissa. Joo. Mä mennään siis tänne päin. Vitun kiimaisia zombeja täällä. Kato mun skini. Hei, oota mun tää juoda. Jos sä siellä alhaalla näet, niin tuolla... Sitten kato, kun inventorissa pystyy juomaan tälleen. Mitenkä pystyy juomaan? Sä painat niinku oikealla puolella napilla sitä tavarastella tai eat iten vaikka, tai jos sä haluat pudottaa tälleen. Mulla ei oo mitään sellaista. Mulla on Old Flashlight Interact Mark Ovolt. Niin, mutta siis kun sä menet tonne ylhäälle Open Inventory. Joo. Mitä mun kattee tehdään? No siellä alhaalla kun sulla näkyy Health, Hunger ja Thirst, niin kannattaa, jos sulla on nälkää tälle, niin kannattaa juoda. Ja... Okei, drink. No niin. Joo, sitten muista, että tuo ykkönen, eli Interact, se on sitten sellainen, että sillä kun sä painat sitten jotakin tavaraa, niin se niinku ottaa se. Sillä. Ai. Ja muista, jos näet jonkun muun kuin minut vaikka, niin tapas. Okei. Tää ei niinku, ei ystävystytä ikinä. Okei. Ei sitten pysty saa parempaa taskulamppua. Ei tässä ole muuta taskulamppuja edes. Ei oota. Mä pysyn aikaa sun perässä. Ihmettelee kun mä katson, että mikä hänen nimi? There is no escape. Hyi saatana, se on mun takaa zombi. Niin se tää meatspring. Ai! Missä se on? Mä tapasin, mä ampus. Siinä sä oot. Se on vaan vähän häiriö. Eikö hyvät katso tää takia mä
mitäänkään kauhupelejä paitsi Slender-tappeja, että kun tälläkin Lego-pei saa mut säikähtämään. Ja mikä tää on? Siinä on vaan Mistä sä jotakin oot? ammuksia. Cherrygun. Ei oo Cherrygunia, niin ei voi. Riffulla. Hei, tuolla on aika paljon zombeja. Missä? Eikö sä et tuo? Ees. Tuossa. En mä enää Ees. Ai. Nää. Ootapa. Onks tässä joku juttu? Onks tää joku punkkeri? On. Vai sulla on sieltä zombeja takana? Mistä tää lattaa? No niin. Ärrästä. Niin. Miksi tää vittu ei ammu? Ei mä oon nyt ole voinut ja... Onks sulla loppunut ammot? Auta! Mulle panoksia! No. Hyppää! Apua! Hyppää tuolla sisällä. Mulla käijän vittu panoksia. Oi vittu mä käyn. Hei, panoksia! Oota. Jää silleen, että se niinku jahtaa sua se zombi. Joo. Vittu mä meinaan kuolla. No juokse vaan silleen, että se ei saa sua Okei. kiinni. Okei. No niin, kohta tuo aamu kyllä hienosti. Tuleeko? Tulee. Hyvä asia. Missä vitussa sä oot? Mä menin sinne kaivokseen, älä tuu tänne sen zombin kanssa. Muuten mä ainakin kuolla. Apua! Tai tuu vaan tänne kaivokseen pyörimään. En mä tiedä, että haluanko, kun toi yksi runkkari seuraa mua. Tai se zombi vieläkin. Niin. Ja tuu tänne kaivokseen vaan silleen pyöri. Mistä tää saa sitten paukkoja? Mistä tää ottaa niitä esineitä? Ykkösestä kun sä painat, sitten sä näet maassa. Jää. No niin. Apua! Sitten siinä niinku ensin tulee lukemaan se nimi tälleen. Okei. Tavalla se on jo. Toivon, että mä en vetässä sen jutun kun zombia seuraa mua. Jep. Okei, en. Mä en enää osaa. Oi, sä vittu mä kuolin. No voi saakin. Ah. Vittu tää on perseestä. No, oota, että se spavnaa sitten, niin me nähdään kyllä toiset siinä helposti. Eikö? Mä en saanut ammoja vieläkään. No niin, jes. Hairstyle. Noin nyt mä en muuttaa tätä vitun heeboa. Joo. Aha. That's fucking zombie gonna kill me. Auttakaa. Tää ei hirveet. Mä otan Guardianin mieluummin tällä kertaa ehkä. Vai minkä? Guardianin. Mikä se on? Mä juoksemaan. Joo, se, että niinku pystyy nopeammin juoksemaan. Jep. Onko se vai pidempään? Jep. Mm. Okei. Okei, nyt mun pitää siis hettiä hirveä kaivos. Ei kun meidän pitää ensin niin... Hei, mä löysin moottoripyörän. Pystyykö siihen menemään? En mä tiedä, mä menen. Hyppää siihen. Mistä pääsee sitten saaks? Ai hyppää vielä. Kun sä hyppäät siihen. Okei. Mä oon muuten aika hyvä eksyttää nää zombit. Ai jes, tähän pääseepi. Mistä tällä ajetaan? Siis niinku näistä normaalistikin, elikkä V-suu muuta. Okei. Teekö numero 1, kyllä sitten. Mä etin sen kaivokseen tällä mun hieno moottoripyörällä. Ajaksää sillä? Ja. Joo, no mullakin on vaan se ongelma, että kun... Mä en oo siellä oikein. Mä Missä oon sä? tällä hetkellä niin näitten zombien kanssa vähän... Makarovin. Mä niinku koitan etsiä ammoja. Haha, Jumpy, I'm going to fucking right in your ass. Ui. Tai se joka Jumpy. Ui saatana. Eiks se ookaan zombi? Ei oo. Se siis saa, että pitää heti tappaa, jos löytyy. Joo. Tässä vittu ase! Eikö tää osaa vittu ottaa sitä saatana asetta? Ja no hei, yksi juttu. Mä invaan muuten sut nyt tohon juttuun. Open inventory. Santtu pelaa. Noniin, hyväksy.
Ei mulla oota. Lähetään uudestaan, mulla ei tainnut tulla. Ai kun tuli joo. Joo, hyvä. Miksi helvetissä te jätä Jos sitä? sä näet mun nimen, niin Saatan zombi. mulla on AK-47. Uhu. Nyt ei kannata tulla muukalaiset mun vierellä. Muukalaisen itsestään mä ja tuo kanssa ois aika hyvä jos mä itekin löytäisin vittu asseen. Äsken soda täältä löytyy. Ei sooda. Jep. Mä syön jotakin. Item. Hei mä menen tai vitun torniin. Ai näetkö sä radiotorni? En mä tiedä. Apua, sinne ei pääsekään ylös. Tai hetken, en mä tiedä. Mun pitäis etsiä joku sairaala tällainen, tiedäksä? No miksi? Niistä saa bloodybackkejä, josta saa hölttiä. Täydet höltit niinku. Okei. Mun ois aika kiva saa niinku tää jumpi pois tästä mun luota. Mä vasta saan hyvän pistoolin. Aha. Jos sä löydät sellaisen laukun, niin kannattaa ottaa heti. Voi saakeli, täällä olisi ollut yksi lipas. Ajoneuvo! Nyt mä pääsen zombista eroon. Et se on rukkasi seuraa, saatana. Mä en muista, että ne taisi seurata silleen, että se on joku... Hei, muuten tää video ei saa olla liian pitkä. Miksi? No kun eikös Ai yli 15 minuutin pitkä. Niin. Ei kun mä oon laittanut sille, että saa olla. Entäs mä mitenkä mä vallan? Siis sun pitää vahvistaa se sun puhelinnumero. Ai jaa. No äsken joku ihmeen tuli tänne. Vois pelastaa mut tosta. Nyt open inventory. Drink. Oho, Miksi täällä on muuten double barrel shotgun. Miksi tää ei... No niin, healtit alkaa vihdoinkin tulla. Mulla on haulikko täällä repussa, jos loppuu panos tästä. Okei. Koetaan olla kuolematta kuitenkin. Open inventory. Mä haluaisin käyttää mun vitu asetta. Siis siellä sun pitää painaa Tää sitä kakkonen ei ota. Siis sun pitää niinku painaa siitä sillä oikealla sitten VR item tai equiptis, mitä siinä lukee kaikin. Okei. Noin mä Sä kuulen. kuolit. Jep. Kai kun se näkyy kuitenkin kaikille se, että Okei. sä alas kiinni. Kuinka kauan tää video nyt on ollut? En mä itse asiassa itse tiedä kuitenkaan. Ei se mua silleen haittaa, kunhan saa vaan matsku. Sitten, onko sulla muuten vielä mitään joulutoiveita, joululahjatoiveita? On mulla. Mä niinku toivon vanhannes peli ja Adams Family. No mä en pyydä Sekä sitten vielä mikä videokameraa. Joo, mäkin pyydän sellaista 3. Okei, mä oon white. Mä oon näköinen valkoinen mikkihiiri. Mä oon valkoinen ihminen. Niinku mä oon ihan valkoinen. Mä invaan sut taas. Jep. Joo, hyväksy. Oho, aspect. Niin. Mä oon ihan kalipa. Kalipa. Let's kill that motherfucker. Okei, elikkä hyväksy itseänsä. Joo, hyväksy. Let's kill him! Sano jos näet mun nimen tällä. Mä oon ainakin ite sellaisen jännässä kirkossa. Kirkossa. Let's take that shit. Tää on aika hyvä tää pistola, kun mä saan. Tää on aika hyvä pei sitten, kun osaa vaan pelata tätä. Niin, jos ei saa pelata niitä ihan perusesta sitten. Mä taisin löytää sairaala. Ei, mä löysin Trenitykorpin. Joo, jos siellä on bloodbackia, niin otan niitä. Joo. Ois mukaan löytää parempi ase kuin tää vitun pisla. Joo, no jos mä näen sut, niin mä voin antaa sulle sitten haulikon. Joo.
Se olisi aika Se on kivaa, kun se on aika tällä hyvä, kun se tappaa niinku kaikki yhdestä melkein. Ei ihan kaikkia yhdestä, mutta... Hei, mä kuulen joku ampumista. Ammukko sä jo? En. Ai jaa, sä et tuu sitten saa. Paska. Niinku mistä tiedät, että se on bloodback sitten? Kun sä painat sitä ykköstä, sitten kun sä oot ottamassa sitä tavaraa, niin siinä näkyy... MR. Siinä on se nimi, että siinä nimessä pitäisi olla bloodback. Näetkö sä radiotornia? Tiedätkö sä niitä isoja torneja? Ei, tuo on mönkiä. Ai! Nyt koittaako zombit tappaa sua vai ihan Oi saatana, yrittää! Ne yrittää raiskata oikeastaan. Zombit siiskö? Niin, zombi. Zombit koittaa siis raiskata sua. Joo. Mä ei oo kuolen sitten kohta kiva. taas sitten. Mitä? Kuolen kohta taas sitten. No. Jep. Sitten mä katson videota, mä editoin videosta monesti kun kuollut. Niin. Ei oo bensaa, ei oo mitään tossa. Ois aika... Se aika vitun mukavaa niinku löytää joku, joka vois raiskata tän zombin pois mun luota. Äsken kuule jonkun ampua ja toivon, että se on No ystävällinen. mä äsken ainakin ammu. Okei. Onko se jossakin pikkusessa kylässä? Tässä on 2 taloa ja joku pelto. Ei se ollut. Nyt äkkiä mä otan ton. Hei, Okei, drop ite vai store itemkö se oli? Drop item, Drop it. jos haluu niinku pudottaa. En helvetis, mä oon tän mun aseen takas. Ai siis... Pitääkö laittaa tän päälle? Ai sen. Siis siinä pitäis olla joku VR-item tai sitten se on jo sulla valmiilla päällä, että sun pitää vaan painaa Okei. Jos on drop item, store item. Okei, no niin, jo löytyy. Nyt sä vittu kuolet, paskaa! Kuoli saatana. Mä menen vähän pukitaan. niinku, mä menen sellaiseen vankilapaikkaan. Niin. Ottaa vankiavuoro. Joo. Mä aion vaan tappaa ton yhden tyypin tässä vaiheessa tasan sen kamat. Joo. No onks sulla Makarov? Ai mikä vittu? Mikä ase sulla? Mikä niinku pistää? Mulla on M1 Karade ja Makarov. M1 Karoli on hyvä. No joo, älä siellä Makarovilla sitä tapaa, kun se ei tapa mistään. Joo. Otan tästä. Polkupyörä! Mikä? Polkupyörä! Pyörä! Ai jaa, mä koin että piarrupyörä tai polkupyörä. Siis ihan normaali polkupyörä. Okei. Mutta mä en pysty vaan juoksemaan. Mä oon täällä radiotornilla, niin mä menen tonne radiotornille. Okei. Koska siellä on hyvä luutti. Siellä on paljon... No, toivottavasti siellä ei oo tyyppejä edes. Ai jaa. Ja kun mä en oikein tykkää I'm vieraista. not bandage, so don't attack me. Joku. Jos tiedät tiedätkö sä mikä on bandit? No. Rosvo. Musta nyt ei tiedä sitä. Voi saa kyllä. Tää pyörä on rikki. Kämppäroi. Vittu se käyttää samaa mitä mäkin. Yes! Mikä on hullu? Yes, mä tapoin ton runkkarin! Terve menoa! Apokalypse Hunter Prokari. Otan kaikki sen vitun ruuat! Voi jumalauta, sillä on vitusti ruoka, voi jumalauta! Okay. Ihan saatanasti. Vittu nyt syömään ja juhlimaan vaan. Mä olis vaan onnellinen, jos mä löytäisin Bloodbackin. No ja. Pepsiä! Mountain Devi ei oo tässä. Normaalissa deitä tässä tuo. Se on arvokasta Mountain Devi. Ikinpack, no niin! Löysitkö Lisää. jonkun päki? Kannattaa Joo, aina ottaa. pack. Aina kannattaa ottaa joku päkki, jos tulee vastaan sulle. Joo. Voi vaan ottaa. Tässä on fanny. Nytten! Mulla on ruokaa kaikkia vittu.
Jos mä näyttäisin sut, niin olisin antaa sullekin. Joo, no mulla itellähän on kaikkea tarvittavaa. Paitsi, joo, kyllä mä vielä oikein tarvitsen. Voi vittu, kohta tulee vittu raiskari. Ei yö. Vittu, ois mukaan löytää sut ennen yötä. Sanos muuta. Mutta vois lopettaa kuvauksen. Mä en ainakaan lopeta. Kuvaaks sä muuta? Kuvaan! Kun sä et sanonut alussa sitä. Ai sori. Menee kaikki mun panokset yhteen. Joten näemme taas ensi kerralla. Torjasta moi. Ja mä vielä kuvaan. Lopetettu. Joo, mä etin sut Anni. People attack me and fight back. Vittu, nyt on ollut se saatanan yö. No vai saakeli. Kun ei oo edes mitään. Odotapas. Mä laitan verhot kiinni tästä mun edestä. Kun muuten haittaa liikaa pelaamisen. Kun se on hyvä, jos sulla on mahdollisimman pimeä huone, kun on pimeä niinku. Kannattaa yöllä käyttää juuri tää taskulamppua, mutta kaikki Hei, toista... mä näen jonkun palavan paikan, jossa roihua. Se tulee onko joku paikka tulossa? No taitaa olla kuin roihuapi. Niinku tätä mitä vittun häkää tulee läpi. Siellä saattaa olla Se on helikopteri! Eli onko se crashaantynyt? Elikkä niinku... Joo on. Joo, häkkäkkä. No. Sitten meillä on vähän huonompia ongelmia. Miten ne? Kun se olisi hyvä, jos se olisi ehjä, niin pystyisi. Joo. Tällä äijällä on ollut Aako. Kyllä pakko tiputtaa jotakin paskaa. AK on kyllä ykkösase. Mullakin on AK. Drop item. Noniin. Mullakin on sim AK. Miksi? You don't have any more room inventory to Joo, elikkä sulle tilaa inventorissa. Ja muista ottaa ne sitten ne lippaatkin siitä. Joo. Mitäkä saa mun inventoria vittu helvettiin? Kuinka paljon tuo vittu vie? Ase vie niinku noin 4 olisko. Tai paljonko. En mä osaa sanoa. Noniin, vähän riippuu aseesta. Okei. Riippuu, että kuinka iso se ase on. Ei kuide. Noniin. No niin. Päästiin. Tällä yhdellä tyypillä on M249 Light Machine Gun. M29. Onko se parempi kuin tää... M29 Light Machine Gunit on, tiedätkö mitä ne on? No. No niitä, jossa on iso lipaus täällä. Onko ne parempia kuin AK-47? AKhan ihan sairaan tehokas. Siis ei kannata ottaa. Ei kannata ottaa. Okei. Noi toi silleen hyvä, että toi Crash on antunut, niin löytyy vittu AK. Ladataan valmiiksi. Ladataan makrovi. Joo. Sitten. Olisi vaan niin mukavaa nähdä sut täällä, mutta ei. Vittu mä oon jossakin saattaa. Ei sä kuolit silloin sille zombille, niin saakelin zombi. Vittu kumppani koitus. Mistä löytyy kopteri on joka on ehejä? Ai ehjä. Niin. Tuohonko joku kyltti, pakko mennä katsoa missä mä oon. Hei, joku laittaa valot tänne. Okei, tuo täytyy olla. Mä oon kiinnissä. Kiinni. Niin. Kuulikkas Anne. Oota. Ai missä? Kiinni. Oi saakeli! No. Au. Joku perkele. Nyt mä menetin, eiku siis oli zombi, anteeksi. Silti. Hemmetti, mä menetin mun Aako. Pyörä! Vittu ei tuolla nyt on runkkari stiilasta.
Restillä on hyvää. Ai pyörä. Onko se radiatorni ylhäällä? Joku pyörä. Mä otan ite tuo survivalista. Let's go driving, bitches! Tää on aika hidas. Tää on sellainen iso pyörä. Ai se pyörä on hidas. Niin. Tää on sellainen iso. Mä oon Kinissä tällä hetkellä, yritän löytää kiinni. Oota. Mutta onko tässä lainkaan mappia? On, mutta se pitää... Etsiä. Voinko sä invata mut johonkin krouppiin? Kun sä oot jossakin kroopissa, kun siellä ylhäällä sä näet kroopin. Niin liivaa siitä, kun sä painat siitä missä on niitä viivoja. Niin sitten siellä on Missä liivi. viivoja? Se on viivoja, missä? En mä löydä. Oi saakeli, tää on niinku ehkä huono aloitus ikinä. Niinku pelaajalle. Mulla ei niinku mitään tässä alussa. Jaa, se nopea jätki sillä edes pislaakaan tai jolla. Kenellä? Ai Si- täällä. Ne, Ei niin olekaan, mulla ei edes taskulamppu. aika paskatyyppi. Joo, mä en niinku näe mitään täällä. Niin yritä mennä kiniin. Joo, ja nyt mä voin edes tätä zombia tappaa. Joo, mä tein itse mukaan. Ja sä kuolet. Joo, mä Ai- annan zombia tappaa. Joo. Tää pyörä on ihan homo. Only a road of flames has been killed. Yeah, I know. Yritä löytääkin. Mä saatan löytää ehkä radiatornin. Okei, mutta hei, ymmärräksä miten niinku tälleen... kun mä sanon sulle siitä, liivaa siitä kroupista. No, mutta kun ei täältä löydy mitään vitun viivoja. Siis kun siinä missä lukee se... Krouppi! Ai siinä missä lukee Kroop. Niin, kun siinä kohtaa niitä viivoja, niin paina siitä sitten laita liiva kroup. Leave Kroop. Mm. Leaving. Vielä se kestää aika kauan. No sillä aikaa olisin. Noin se liivas. Joo, niin nyt tämä invaaset sitten taas. Santtu pelaa. Tästä tulee aika pitkä video. Aspect. No Mutta niin. kato välillä. Ai, Aski. tästä tulee ehkä jonkun tunnin video. Se näitä hyväksyä kovin tunnin videoita. Hyväksyy. Hyväksyykö muka saatana? Ai siis luuleeko sä, että YouTube ei YouTubesta. hyväksyisi tunnin videot? Ai ei mitään, jaa. Nekö hyväksyy minkä mitään vaan se video on? Niin, jos se on vahvistanut vaan silleen, että... Sen numero juttu. Niin, se puhelinnumero. Että jos siellä ovat, että sinulta ei kössytä YouTube-käyttäjä niinkö? Sitäkö? Ei. Vaan ne jostakin syystä vaan haluu vahvistaa sen. Mitä? Meillä taisi löytää aasia vai lehmiäkö noja? Ja lammas. Mä en näe niinku täällä pätkääkään. Mitä teen jos mä löydän lehmän tai lampaan? Op! Kuulikkas? Ai lehmän tai lampaa. Ne. Tai mikä Mä voin lienee sanoa taas. sulle... Mä juuri sain MP5. Oliko sä liekehtivissä kopterissa? En. Ai. Mä vaan olisin iloinen, jos olisi päivä. Hei, etissä kopteri, joka savuaa, niin nähdään siellä. Joo, mä koitan ties. Lots of people dying! Pistää YouTube. Onks sä vieläkin omassa kroopissa sillä? Joo, mä oon vieläkin siellä sun kroopissa. Miten niin? Liivaa siitä. Tai Taas. invassaa mut. Oota. Invite player. Sitten siihen kirjoita se mun nimi Uralla, kun Flamessa lähti siitä listalle.
No Sitten mä oon siinä. Se ottaa Xää sun kohdalla. Tietenkin, että jos sä siitä painat, niin sä kikkaat mut. Joo. Mm. Tekee viikon kokoisen video. Se on mahdotonta. Kukaan ei YouTubeen ole laittanut niin pitkää videota. Ei, vittu vuoden video, ei saata. YouTube ei saattaisi hyväksyä sellaista. Kyllä se hyväksyy, mutta se ei niinku pysty laittaa sitä. Tosin ehkä silleen menis. Yritä löytää liekehtivä kopteri. Vai minä? Nee. Liekehtivä kopteri. Okei. Vittu tää pyörä on ihan homoille. Mä en jaksa käyttää sitä, se on niin vitu hidas. Sup bro. I go get some Se on olla Charlie. rikkinäinen, jos se on hidas. Mä en kyllä vittu ihmettä. Hei! Mä tää kopterin, mon Ebinin kopterin päällä nyt. Joo. Mä voisin kyllä korjata joku auton tällä, mutta... Miten sä muka pystyt korjaamaan? Sä tarvitset osia ja sitten sä voisit korjata sillä helposti. Joo. Ois aika kivaa. Minkälaisia ne osattaa? No, kaikkea autorengasta. Ai jaa. Auton reikä tunkee tähän kopteriin. Tietenkin vittu toimii. Ei voi olla, että... Mm. Pysytään vittu. Mä en tuohon vitun kopterin päällä, ei zombit ei voi tulla raiskaamaan. No. No mä että lopettelen tähän videota. Se olisi niinku seuraavaa jaksoa. Tässä oli MR Onni 5 tai 989. Tai Janne, yhden täältä. Niin. Ja se on hei hei.